No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelin videoiden pariin ja Conan Exiles-pelistä seuraava video numerolla 1798. Conan Exiles 24. osa ja ilmestymispäivä olisi 3. päivä marraskuuta ja mä tästä vielä 25. osa asti teen ja 26. osa, joka olisi 11. marraskuuta, niin sitä ne, mä en nyt tällä herää kuva, kun sitä ei ole tuossa tässä mun työlistä paperilapussa vielä laitettuna, että se puuttuu täältä, niin mä en sitä 26. saa kuvaa, niin mä teen tässä muita pelivideoita sitten. Täältä se ilmestyy se 26. osa, siis 11. marraskuuta, tänään on 12. lokakuuta, eli kuukauden päästä vasta, niin tässä teen muita videoita. Tässä muuten olisi tänne 25. osaakaan tekis, mutta kun tänäänkin taas Conan Exiles oli tulos päivitetty, se onneksi oli vain 100 megaa joku bugipäivitys, että sieltä saattaa tulla tosi iso päivitys, niin siinä menee sitten sitä latausaikaa sitten tehdä. Jos sattuu semmoinen päivitys tulemaan, niin saattaa mennä viikkokin tai kaksi viikkoa, että en jaksa ladata sitä päivitystä, niin siksi tehdään vähän isompi päivitys, niin, tai siis enemmän näitä osia kerralla, niin sitten mä keskityn taas johonkin muuhun peliin ja sitten toinen asia on se, että mä muistan paremmin tämän mitä ei siellä lähtenytkään, noin. Ja sitten Conan Exilesia mä pelaan offikameralla sitten lisäksi sitten tässä välillä. Tässä ennen kuin 26. osat kuvaan sitten joskus marraskuussa, niin sillä välillä kuvaan, jos ehdin pelaa, niin Conan Exilesia oppikameralla, että ihan seiso sitten paikallaan hommat, niin teen semmoisia rutiinihommia siellä, rakentamishommia, rakennan muuria esimerkiksi loppualueen, se mikä siinä on se saaresta vielä se pohjoiskärki tai joku suuntaan kärki, niin se tekemättä, niin sen ympäröisi tässä oppikameralla, niin rakentaisin sen muurin siihen ympärille sen loppuosaan saaretta. Joo, semmoista meinasin tehdä tuossa, otetaan tuolta ja vähän varovasti, ettei vaan me uusi peli alkuun. Joo, tämä on siis 24. osa Conan Exiles-sarjasta ja videonumero 1798, ilmestymispäivä päivä olisi 3. marraskuuta ja siis 4 päivän välein teen noita marraskuussa noita videoita näitä Conanista. Eli noin 8, mitä se tekee, 7 videota siitä Conanista kuukaudessa. Aikaisemman 3 päivää väliin, eli 10 videokuukaudesta sijaan. Siinä on ihan tarpeeksi Conan. Ai saakka, osu kynästä lähti pää pois ja iskin sen tuohon käteen. Sen kynä, kuulakärki kynän. No, ei tullut vahinko suurempi. Tuolla on kala. Olisi tietysti hyvä, jos päästäisiin tonne. No, meillä ei oo sitä. Mitäs mulla täällä on? Onhan mulla täällä vaikka mitä. Oliks mulla täällä? Onhan mulla täällä 7 tätä elvytysainetta. Me tarvitaan jättää noin muuten noin. Jätetään vähän näitä tavaroita tänne parkkiin. Onks tää mitään muuta tänne? Tänne, mitäs täällä on? Kärpäsiä tuli ihan hirveesti tänään. Tommossa olen saanut 8. Se on tosi hyvä, niitä varmaan tulee tarvittamaan. Oo, mistä mä nää sain? 2 rautaa kyllä saan. Kyllä kelpaa. Tosin mä saan vaan yhden harkon niistä, mutta ei se mitään. Saan ehkä niitä vaatteita, mitä mä tarvin niihin vaatteisiin. Pitäis oikein kattoo. Noita on aika paljon. Mä tarvin ottaa noin 11 tonne, jos mä tarvin korjaa jotain. Mä tuon 6-1 tonne. Punaisia tommosia sain. Sieveniä olisi kiveä. No kivet saa jäädä tonne ja melkein oikein. Noita voisi splittaa tosta kahtia vaikka ja raakaa lihaa olisi tarjolla tää 2 kappaletta ja noin lääkekasvit voisi heittää vaikka tonne ja mä nyt otan niitä mukaani tässä tossa. Noin siemenet tonne ja tikut vaikka tonne ja
Ja mitäs täällä on sitten? Noi vois olla tuolla. Toikin vois kuulla tonne toi. Noi vois jälkeä sinne, jos haluaa niitä kaloja. Puu ja kivi saisi jättää melkein tonne. Otetaan tosta sitten tonne. Jätän noi tonne. Joo, semmostahan se on. Mitäs tää vois muuta? Mä toin tota... Kokeillaan sit näitä, vois mennä noita tekemään. No, mennään kattoo ne kylät. Kylä taas on täällä. Tää ois kyllä helpompi mun mielestä, että jos me... Mä en oikein tiedä, haluanko mä tätä tovea täs pitää. Vähän semmonen se, mutta oikeastaan tarvisin tän oven tonne. Ei se kyllä valmis vielä on, mutta mä tarvisin ne oven tonne, koska... Mennään tonne kaloja katsomaan, nyt kalapyydyksiä. Taas tuolta. Noin tota. Tossa mitään. Tostakin saan. Kyllä nyt taisi alkaa. Viis kalaa olen saanut sieltä. Ei se mitään haittaa. Raakaa kalaa, joka voi syödä. Paljonkohan se kiveä maksaisi? Tänne kulmaa tekisi tai... Olisiko se riittäisi melkein, jos mä tohon asti tekisin tässä? Olisikohan se tuolla parempi, tuolla alueella tekisi tonne ruoantekopaikan, koska täältä on aika pitkä matka tonne, noin tullut takaisin. Ei tänne, niin tänne mä tarvisin sen osan, että mä pääsisin hyppää tosta alas. Voisiko mä tohon tehdä se seiska? Pääsisin tähän sitten, mä voin hyppää tästä tonne alas. Mä uskon, että tänne tulee. Pitäisikö mun vähän miettiä tosta, että mitäs me tehdään täällä. Tätä ylhänä olla. Niin sekin jousi. Tulee kyllä nuolia siihen. Olisiko mun tekee tonne vielä ja sitten tuot kääntäis tonne kahden paasin tolle puolelle. Lähtis tonne meidän pitäis mennä. Ja tulee rokotiivia tuolla alalle. No eipä kai. Ensin putoa tonne. Näin tähän voisi hoikkaa sen. Mulla oli tuolla semmonen ovi. Putonen. Tuohon pitäis tehdä 2-7. Tästä on kahden tonne vai? Melkein teen tänne, 7. Joku 6. No joo, en mä tuu tonne päin enää. Joo, jos se lähtis tonne päin, niin pitäisikö se olla, niin no pitää, se tietysti tulla tohon asti tehdä se, että se lähtee tuolta vasta. Tottahan se on. Mun täytyy tohon tehdä yksi vielä tänne. Tottahan se on, että... Mistä mä pääsen tästäkin? Pystyykö, jos ei pysty hyppäämään ylös. Tää on vähän vaikea paikka. Tässä sitä. Joo, mä menen tonne. Viitonen. Kai mä
mä menen tekemään tappaa näitä, mä saan kiveä. Jolloin mä pystyn tekemään uusia. Tervetuloa taas! Oho, toi vähän vaikea. Säkö sä oot siinä? Oho, sehän lopulta onnistui. Vähän vaikeaa se oli. Oho, nyt mä sain näistä poikasista saa. Se on näitä isoja vastaan, toi on varmaan hyvä toi. Tommonen. Tuo iso peto, mutta pieniä petoja vastaan pitää käyttää vitosta. Oi joo, se ykkönen hajosi. Katsotaan sitten vaikka se aika. Tuossa luetaan sitä huttavakkaa. No niin, ykkönen takaisin. Kello vähintään. Yön tulon. On auki toisen puolen tästä, että mä näen, jos tonne menee jotain vihollisia. Jaha. Pitäisikö mun teittää tehdä noita kattoja? Tonne laittaa, että yksi tonne, että mä saan näin. Tähän yhentää. Tai olisiko tohonkin laitettava vaan. Tai jopa tonne ulkopuolelle. Tässä on
sinne laittaa kans lippa. Jos mä hyppään tulas, niin mä voin mennä yli tulas. Äkkiä menee yli tosta, kun mä tulen hyppään tohon, niin silloin mä voin mennä kutoon tuolta reunasta. Pitäisikö tohon laittaa? Että mä tipu siitä alas. Mä en tiedä tulat. Vähän arveluttaa tää pimeys nyt alkaa olemaan. On väite ja tuohon voitais tehdä kutosesta. Tommonen. Tähän vähän tämmönen. En tiedä, onks tossa järkeä alkaa kahdenlevyisenä tekemään totta, mutta lähden sen takia siihen aatteen, että tähän kulmaa ainakin, että tota, tähän voisi noin välireunat tonne tehdä yhdenlevyisenä toi liikkumispaikat, mutta tää on vähän tämmönen kulma paikka tässä risteys. Nyt on varmaan kävetä kotiin, että sipahtaa täältä reunasta alas. Onneksi tästä pääsee juoksemaan tästä toivoisin. Täältä pelkää vihollisia. Toivottavasti ei oo. Ei se ainakaan pitää munia näkynyt. Tosta pohjois. Jotenkin vaan kuumottaa olla tuolla aina tuolla kaukana. Oho, tuolla on joku kylä tuolla, että en tiedä sitten mitä sen kanssa tekee, että kuinka pitkään, mikälaista tuolla on nukkua, hyötä jossain korves. Täytyy tehdä sinnekin joku tukikohta. En tiedä sitten, minkälaista on tätä tekeekö tonne joku käytävä vaan tonne ja molemmin puolin semmosenkin lipallisen käytävän sinne. Alla semmonen käytävä siellä. Joku kohden tekee ovia sitten, tai se pääsee siihen hyppäämään ylös. Siellä palaa joku valo. Arveluttaa vähän tietysti sinne päin lähtee, että olisiko toi suunta parempi. Toi arveluttaa vähän lähtee joka suuntaan tässä yksi. Ui, mikä hirveä tähän, että tänne menee piiloon. Mulla on kyllä tovee tohon. Vaan kuka vaan pystyy kiipeä, että tulee joku peto siitä. Intu sisään. Väliovet puuttuu. Se on tänne päin. Tääkin alkaa pimeä tänne päin tonne. Mä en oo siellä. Tässä on ehkä se oven hävittäminen oli virhe. Mitä tuonne ovi maksaa? Voi vaan kiveä siihen. Ja sen jotenkin takaisin sen oven siihen. Tiis. No, ehkä mä pystyn tekemään sinne oven. Jotenkin mä haluan sinne oven takaisin. Mikä siinä on, mutta se ovi jotenkin tuntui niin mukavalta se ovi siellä. Tuolla ylhäällä tossa noin kun... Missä mä olen? Niin tuolla. Tuolla ylhäällä tossa, niin tuntui tossa niin mukavalta semmonen ovi tossa. Ei aiku se tuntuu. Se kuumottaa toi. Tää peli on niin kuumottava. Tuulee sitä varmissa. Öisin tää on niin. Tää kuumottaa.
vinkumat, nämä tyypit. Siis mä olis ne... Tietää mitä hirviöt siellä on siellä pohjoisessa, on nähnyt muitten videoissa. Että tapas mennä sinne. Mä tykkään olla täällä. Musta onko hylje, joka on laitettu tohon kiven. Mä ihan hyljen niin kuin olis tossa. Tai kivet on, että ihan hylkeet. Tuolle nokka pystys. Aamuun alkaa särästää. Kun mä laitan tavarat, onneksi laitoin ton ovi. Mitäs täällä ei oo mitään? No nyt 20 puuta tonne. Tuommoisia on 6 ja 9 kiveä tuo. Parkkia. Haluanko mä käyttää tuon isoa kiveä hirveästi? Se on vähän painava. Lisääkö se mun painoa? Näytä tonne. Onks tää painava tää kive? On se 3% painaa. Toki sitä tarviin, kun mä sit nyt tässä lähistöllä. Saahan se hakee täältä sitten, jos tarvii johonkin. Johonkin örkkien kanssa. Nää toikii tohon. Miks tää on muuten... Se on vielä tämmönen. Se on tehnyt 2 näitä. Ei ollu. Se oli harhaa. Harha juttu se oli. Mä en tiedä. Nää toi tonne. Se voi olla 2 eri paikassa. Täälläkin niitä on. Taas ne sitten pois. Tästäkin pääsen tänne, ei se nyt siitäkään kiinni oo. Tää uhka. Mä noin tonne. Sieltä. Lisää niitä. Hyvä. Jaa, mitäs täällä on? Mitäs täällä on? Onko krokotiili? Kiveä. Mitäs paljon? Hyvä. Siemen, näytää pötökkiä. Päivä on mukavampi aika. Kyllä se on niin paljon mukavampaa. Ei oo noitakaan. 8. Onks kala? Joo. Me ihan tän vielä. Ei sit saa. Kyllä se saa vaan hajottamalla. Antaa olla siis. Vaan pystyy vain hajottamaan. Mitähän mä tekisin sitten? Mm.
saat sen sun menetetoja kanssa. Sitten on vähän semmoinen asia, että ottaisiko riskiä. Sano. Tuossa pannaan nyt öljyä tonne. Raakakala pitäisi panna. Sitten itse on mukanakaan pitää, niin... Mitäs me mennään tekemään? Aika tyylikäs hametta täytyy olla. Pitäis vaan päähineet ja käsineet ja noin. Noitten kanssa. Meidän nuolia. Pitäis ampua nuolia ja sitten hyökkää sen tyypin kimppuun. Saisko sen houkutettua, jos ampuu tästä nuoleja tonne, niin tulisiko se tänne heittämään? Isokin tulis kyllä. Jaa, pitäisikö mä tehdä nuolia? Sitten voinko mä tapella ton kanssa. Hakis sen isomman aseen. Saisko sillä tapettua sen paremmin? Peitsikin on vähän semmonen. Tai sitten itse kuolee. Siinä on se. Kapsataa 10 nuolta. Sen verran vaan nuolia. Sen verran tehdään nuolia, että tota... Sen verran raptataan nuolia, että tota... Se tyyppi tota joutuu tulemaan meitkin. Mä tänne. Missäs se oli? Mitäs me yritetään? Tuolta tuolla olevaa. Tuolla olevaa tyyppi. Sitä... Saatais se tuohon lähelle, niin saatais alkaa sitä sitten. Sen kimppuun hyökätä. Jos on sellainen kaukana, niin se... Se on aika kaukana. Se on, onnistuisiko tonne sitten ampumaan nuoleen kyse? En tiedä, miten käy. Paljon siinä pitää ottaa ennakkoon. Vaikka yritetään vaikka tosta sitten. Tämä ohi meni. Se osu siihen, mutta se ei... Ei minkäänlaista. Nyt se lähti. Se ei tiedä. Nyt se lähti. Nyt se lähti. Se tiesi siis, mistä päin se hyökkäisi. Niin, mistä tiedä. Kato, kyllä se tiesi, mistä kuka siihen hyökkäsi. Tulkaa lähemmäs. Pitäisikö mennä hyppää tuon alas? Pystyt sä tappelemaan, jos mä hyppään alas? Tuota kutone. Niin. No ei huomaa mitään.
täydellinen, mutta vähän oli hankala, kun se pääsi kuitenkin niinku... Oli hankala vähän siinä taistella sen kanssa kuitenkin. Se on pikkusen hankala. Se on 12 isoja. Mitä nyt tekisi? Tuli heittämään. Tää tuli iso oikein, tossa makaa yksi ja toinen tulee nyt nuolen ampuu sieltä. Kun mä en tiedä pärjääks mä näitten kanssa. Näitten isojen kanssa. Mitäs mä sain sieltä? Kaksi tommosta. Ei niitä paljon tullut. Ehkä sen verran nuolia sain, että ei sen tappiokaan ehkä tullut. Huhhuh, mitä mä tekisin noitten kanssa? Kun niitä on kaksi isoa, niin sen takia se voi olla vähän vaikee. Vähän vaikee tappaa niitä. Pitäisikö mua mennä hakee lisää suosiolla lisää. Tai se ottaa tuolta arkustakin noin. Mennään hakee kiveä suosia. Ihan ei jotain. Otetaan kiviä täältä vaan. Kyllä. Tyyppi. Huhhuh. Tuo jousi tuolla. Todennäköisesti. Joo, joo, hieno. Pelkään, että jos kuolee, niin menet sen tavarat sinne. Mä semmoista. On ne robotiirit, mä en oikein vittis sinnekään mennä. On tuo krokotiiri. Onhan siellä olisi kävellä, mutta siellä jää sitten mikä nuoli sieltä hyökkää. Tuolla on matoja, tuolla näkyy joku mato tuolla kiveltää tuolla. Tuo rokotiivi, muutenhan tuossa menisi tuolta rantaa tuonne, mutta tuo rokotiivi on taas sekoittamassa. Nuo kyläläiset on tuolla. Jos mä ammun jouseja tästä, niin heittämään. Mä saan alkaa niitten kanssa tappelee. Tässä on mä en pärjä niille. Miten viittin mä? Tää riski. Tässä on tuossa jousel tonne. Ei tiedä oikein, että jos... Siinä käy kalapate. Ikävä kun noitakin on nykyään tonne paljon. Siinä on valmiina siellä hyökkäämään. Ei tuosta edes pysty, ei kyllä se on niin syvä toi väli, että ei tuolta niemäkkeestä tonne kyllä mitään rakenna. Minä se, että tuosta olisi sillan tonne tehnyt. Pääsisikö tuolta toisesta, ei sieltäkään tarvitse päästä. Tuolta toisesta kärjestä, se on kyllä matalempi sieltä. Voisi olla, että tuolta pystyisi tekemään. Tuolta kauempaa olevasta. Tuot niemen, kun mä teen tuot reunasta, pystyisikö tos tekee tonne niemekkeeseen sitten kun mä ne siis vetän tonne, niin pitäisikö tohon tehtyä semmosen sillan tohon toiselle saarelle. Tuot on kuvan näköinen paasi tonne, tonne menisi. Voisin mä saada tuota.
mitähän tossa tapahtuu, jos mä alan tekee tonne. Tommosta. Tänne. Jos mä teen tohon, niin tosta tonne. Kans ylityksen tosta. Häviääkö tuolta kaikki noi kivet? Ei se pitää haittaa, vaikka ne häviäis noi puut ja kivet. En mä siellä koskaan uskalla käyrä. Niin voisin mä tietysti tehdä sinne. Oho. Kokeillaan. Pääsenkö tuon lähemmäksi, että niitä kahtotaan vaikka 4. Saisinko mä tommosia? Niitäkin sais. Ja vielä yhden. Saanko sitten näitä 2 saisin. Tehdään sitä 2. Jaha. Nyt mä en tiedä yhtään mihinkä päätä. Saatan täältä ylhääkin ehkä pystyä tekemään. Tuolta. Näki vähän matkaa. Ei. Niin. Tonne ei pysty tekemään. Okei. Tuleeko se olemaan sitten sellainen? Sellainen siihen suuntaan pystyy vaan tekemään tonne päiten, että nyt meinasin, että jos mä tästä reunaa tekisin, niin autioutuuko toi saari sitten, noi tyypit tavallaan niinku noi ei pysty tuottaa nää poikasia tuolla ja sitten tuhoutuu. No miten siinä käy? Et se häviää sitten ne tyypit sieltä. Niin. Tonne puolelle viitsi tehdä, kun se et saa. Tuolla ei koskaan tule käytöä, kun noin hirviöt on tuolla. Jos sieltä tulee tämmönen kuin tässäkin, niin tässäkin on varmaan ollut ne hirviöt aikaisemmin. Tässä tässä on niitten tää pesä. Mut kun mä oon rakentanut ton, tohon rakensin ton rakennuksen, niin ne tuhoutu sitten. Mä voin kokeilla tästä kiveä. Tänne päin mä viitsin tehdä just sen takia, että mä saan tää kiveä haistua. Puuta ja kaikkea täällä. Mä teen tosta tonne, niin sitten mä voin saada ton saaren tot kivet itselleni, mitä siinä on. Otetaan vähän puuta tästä. Löytää aivan sit puutakin siinä. Alkaa tekemään semmoista. Mä saan sitten siitä. Jos no, tästä saa sun tonne. Tässä oli kiveä. Tää tuli rautamalmia, sain tosta. Tosta reunasta. Jos mä katsoin, mistä se rautamalmia saa. Yhtään rautamalmia. Pois mä saan. Katsotaan jos se
merkittää semmos. Mä täytyy vaan hyppää tonne ensiks. Joo, jos me menettäis tossa sitten tota... Tää vois tehdä lipa päälle. Tää pystyis kyllä hyppää sitten sinne kyllä. Eli se ei oo järkevää vielä tässä tapauksessa. Mä voisin tästä meren puoleen jättää auki. Koska ne tulee tonne rannalle ne elukat, niin meren puoleen jättäis auki. No, katsotaan mitä tehdään. 9 tannusta saataisiin. Katsotaan vaikka näitä ensin. Oi, Tulko tänne nyt, kun mä oon tässä alhaana. Arveluttaa vähän seistä tuolla tyhjän panttila, kun täysikö mun kuitenkin tehdä siihen. Siihen tota mennä tuolta yläkautta vaan. Seiskan pois. Ja seiskan tuohon. Pääsis näin pitkälle, pääsisin lähestyä noita. Mun täytyy täältä ylhää tehdä, sit mä en tonne uskalla tonne alas mennä. Makaaksä tossa yks tossa. Pääsen tästä tuonne kulmittain. En tiedä saaks mä tuohon. No kulmaa hiusta sitten tehdä. Joo. Tää on jännä. Mä ajattelin, jos mä saisin valvattaa tän saaren ees toiseen puolelta. Noi tyypit ei pysty täältä puolelle, että mä saisin tuon saaren itselle. Mä en tiedä, onko tuolla kylää sitten tuolla saaren, jossa on keskivaiheella. Kiveä vielä. On mulle kiveä. Puuta ei oo. Puu on loppu. No, ei se mitään. Mennään täältä kautta pois. Mä en saa hyppää alas, kun mä voin peskiä. Aurinko paistaa täällä vielä. Onhan tää kaikenlaista tullut tehtyä. Mulla ei varmaan ollut täällä. Kiveä on tossa puuta vähän sen, että pysyä. No, en tiedä. Tuossa saan kaksi tonnosta. Sitten en tiedä noita. Ja noita tonne. Pari tonne. Ja kuusi noin. Yhden olen saanut lisää tommosen. Arveluttaa vähän. No, voihan mä pitää se varmuuden vuoksi. Varmuuden vuoksi tossa mukana niitä. Joo. Siellä vielä valossa on asia. Mennäis me tänne, kun täällä on vähän turvallisempi, kun täällä ottamassa vettä tonne.
8. Laitetaan toi toinen leivi tuohon. Hyppii sinne. Sitten tekis mieli lähteä tonne, mutta tuolla olisi aurinko paistas vielä, mutta äkkiä se aurinko laskee tuolta. Tuntuu niinku tää tosi nopeasti tulee pimeä taas kohta. Menee toi tosi nopeasti noin varjot nousee. Nyt toi kohta on pimeä. Ei mene kauan, kun on pimeä. Kannata oikein lähteä enää mihinkään, koska vielä vähän aikaa aurinko tuolla. Sitten se, tässäkin näkee, kuinka pimeys koittaa tänne. Se aurinko paistaa vielä tonne reunaan vähän aikaa. Kauanko se paistaa sen? Sitten jos olisi siellä, jos eri asia. Tää on pimeä tää ihan. Tietysti jos olisi rakentanut johonkin tämmöiselle pienemmälle saarelle, niin olisi voinut olla helpompaa, mutta siellä ei ole kiveä. Tässä on kyllä aika hyvä paikka, kun tästä pääsee niin kuin molemmin puolin ja pääsee tonne. Siis tässä on niin kuin kolme reittiä, pääsee tonne päin. Ja tosin siinä on noin pedot, että sinne ei pääse. Pääsee tonne päin, siellä on hyena. Ja sitten pääsee vielä tonne päin ja tuolta pääsee kahta reittiä ja koko tuon vuoren pystyy kiertämään, eli tämän lähemmän vuoren. Tuosta välikös pääsee tuolta ympäri tuonne vuoreen. Täältä paljon mahdollistaa lisää. Joo, tästä nyt on jo näin pimeä. Kohtaa pilkko pimeä tää taas. Ja niin, mutta mä en varmaan saa niitä. Tikkuja puuttuu 12. Oho, voin tehdä mutta noin tikkuja. Hakee tikkuja. Meillä on varmaan tää laatikus tikkuja. Mä ois tuolla ylhänäkin ollut iso laatikolle tikkuja. Otetaan niitä tosta. Missä se on se oikea nappula taas? Mä en näy mitään. Mä ajattelin just tänne vertää tuohon huipulle yksi. Ja me mitään muuta virkaa täällä on, mutta kyllä lähtenä noita tyyppiä tonne. Se siellä paljon näyttää. Tarvittaisi näitä tämmösiä ennen sinne palamaan, mutta ei pitäisi suhraa niitä sinne, kun on taas mulla on tuo. On tuolla yksi ylhänä, yksi toinen tuolla, kolmas tuolla, 40 mulla kaikkia nykyään näitä on. Tässä on yksi ja täällä on yksi ja en tiedä pitäisikö tuolla olla täällä kulmas olla. Mä voisin tietysti tänne tehdä tommosen. Tää auta tää pimeys, mutta onko siihen? Ei se mitään valase, mutta kunhan nyt on siinä näköinen. Vähän näköinen siellä. Joo. Se mun mielestä ihan ovi. Tämä on hyvä juttu. Joo. Artisaani. Ja sitten mä voisin tehdä tonne ylös. Ylös tota noin. Taisikohan tossa olla lippu. Ei tuohon pääse mikään lintu tähän laskeutu. Yksikään sen tekee vika.
No katsotaan tätä vaikka ajan kuluksi. Tässä on yön kulumaa. Paljon kun mä tarvisin noita. Näitä. 20 vaan. 50 kiviä. Onks mulla monta mulla on täällä? 7. Ei kannattaisi tehdä noita. No, nuolia. Niin se on menettänyt aika paljon. 7 olisi. Melkein 28 levelis jo. 10 minuutta aikaa. Mistä mä saisin leveliä lisää? Mitä täältä sais? Katsotaas me tota... Tätä. Luitsee tästä. Mitäs me voitais tota... Täältä. Olisiko tää mitään semmoista, että tulevaisuudessa mitä kannattaisi ottaa? Ja me ei nyt pystytä ottamaan, mutta mitä kannattaisi? Noin missä on lukko, niin niitä ei saada, koska levelit ei riitä. Se tarkoittaa sitä. Mikähän tää on joku ase? Siinä on se piikki. Insinööri. Aha, se pystyy tekemään niitä orjatyövoimaa. Oh, orjille noita. Missä ne työskentelee. Ei olla niin pitkään tässä pelissä, että jaksetaan orjia alkaa pitää. Vähän arveluttavaa hommaa vielä tänä päivänä. Se olisi tommonen. Mikä toi on? No, näköjään sauvoja. Mitä vielä? Valoja kun ne on, jotain valasee tommoset siniset. En tiedä, tässä on tämmösiä, miksi nää se on toi vihreä? Mullahan on tämmönen, mutta mikä tää, mihin tää, mikä tää ei olla? Turtti Nure Makkeri. Eiks mulla ole? Miks en mä pysty tekemään niitä? Ehkä mulla ei ominaisuudet riitä. Tai joku on. Muu. No pystyn saamaan antiloppia, ne on nähnyt krokotiili ja panterikin, tosi kiva varmaan, tommonen tulee vastaan. Toi oli varmaan se, mikä meillä oli. Mikähän tää on? Sarvikuannot. Joku demoni. Ei oo rutsin päätä. Ennen oli rutsia. Ei oo näkynyt enää antilooppia eikä rutseja. En tiedä missä nekin on. Kaikki on poissa. Huhhuh. Mitä tää on? Vai vandake? Niin. Karpetti. Tässä olisi tää. Tässä voi tehdä näitä tämmösiä potioneja. Meillä ei ole sitä tehtynä. 30 leveli. Se on vielä matkaa. Ajahan nyt aina... Leveli lisääntyy, tossa menee. Okei. Okay. Primitiivinen. Käytää kolopakkoa. Ja siellä on tommosia. Viiniä voi tehdä. Voiks noit juoda sitten. Jo parreli. No tynnyreilläkin saa. Ja mitä niin tehdä. Mikähän tää. Ja mulla ei oo vielä sitä tätä isompaa arkkua. Viapont repair kitti. Okei. Okay. Mä nyt aseita saa, kun mulla ei ole sitä juttua yhtä. Täältä, nää oli niitä aseita.
taisi olla semmonen. Se on niin vaikeeta, kun me rautaa lähdet tuossa jostain korvesta etsimään. Jotain rautaa siis tekee noita tommosia hakemaan semmosia. No, sille ei voi mitään. Armori. Ton saa 30 levelistä. Onkohan tämmöset hyviä? Ei varmaan pysty tekemään. Se eksile tee. Oisut. En tiiä. En tiiä. No. Ei. Nyt on päivä vai? Minä vaan tutkin näitä ja päivä tuli. Vielä on aikaa 5 minuuttia. Vielä kirkas päivä ja aika meni tuolla tutkijassa, tuolla rokotiivi. Meillä on vaan tarpeeksi materiaalia rokotiivin kanssa. Pidänkö mitä mukana, niin... No, jos mä nyt pidän sen. Tikut jäi tänne. Ei nyt kai paljon paina. Mennään tänne. Meillä on nyt erilaisia hankkeita, mä en tiedä. Onko siitä hävinnyt tosta... Mä tein ton tohon, niin onko tosta hävinnyt tota toi puusto tosta kulmasta? Kivet olis niinku jäljee. Onko siitä puita hävinnyt? Tuoltakin, onko tuolla? No sä et saa tuolla kauempaa kiveä. Toihan estää kyllä tosta kävelemästä sen tyypin sitten. Se on mennyt tonne vuorelle, kun mä en saa kiveä mistään muualla. Tai sitten täytyy sinästä mennä. Kauemmaksi. Tai onhan näitä palasia tässä, mutta mä en jaksa näitä palasia kivää. Tonne ylemmäksi. Tää on lintuja. Tää on tää helpompi puolis kuin tää. Otetaan kyläläisten. Tappeleeko kyläläisten? No, en tiedä. Se vieressä noin. No, mä voin mistä aikea kyllä ottaa.
asia. Välitä meikäläistä, vaikka mä kuulin. Mä oon jotain heiltyä. Mä oon niin kaukana kyläläistä. Rokotia on tuolla. Mennään tästä reunaamattiin. Siellä on vaan siellä ihan paikalla. Kierrettiin koko mäki ympäri. Se on se yksi tapa. Niin, eiköhän toi riitä. Kierrät näitä tästä. Toi on hävinnyt tuosta mihkään toimaa. Tästä koitetaan ylös. Jos me nyt tehdään silleen, että yritetään saada tät tonnemmaksi. Otetaan siitä tota... Noin niin. Viitti tehdä tähän kuin yhden löysen. Tässä on vaikea paikka nyt. Ollaan tässä killutaan tässä. Killutaan tässä nyt. Mennään tuonne craftaa tuonne yksi. Jukku, melkein tip. Pelkäsin, että jos se lähti tekee tuommoista liikettä, mitä sä teet? Meinasin, että se tekee putoa tuonne mereen. Oli ihan varmaa, että se tipahtaa mereen, mutta ei tipahtanut. Pystyisiköhän tuon kutosen kraftaa toisen vielä tuohon. Niin. Noin laitetaan tuommoinen. Saa tehdä tonne. Tähän ei saa tehdä. Miksei siinä saa? Sehän kummallista. Seiska. Miksi siellä tohon ei voi tehdä? Semmosta. Kutonen. Nyt siihen pystyy tekemään. Äsken ei saanut. Mistä mä saan puuta? Ole yhtään. Tuolla olisi, mutta tuolla on örkit. Vai hirviöit. Tonne, kun mä saisin tosta välistehtyä tonne, mä voisin ton kylän puut käyttää itselle tuolla. Aina. Jos joku makaa tossa. Siinä on kaksi hirviä, toi ja toi. Mitä onks siinä kyläläisiä tossa? Kukku, mistä mä saan puuta? Tuossa on kotona yhtään. No tuolla olisi puuta. Täytyy vaan mennä tappeleen noitten hyönien kanssa. Mitäs mun auta? Jos on uutta puuta. Ai. Pitäisikö mun lopettaa tää video tähän ja seuraavaan kerran jatketaan sitten. Seuraava kerralla uudella paremmalla hakee se. Nyt on mennään yli mennyt ajat. Mä tietysti mennään aikaa yli, mutta... Yritetään tehdä toi ja yritetään saada toi saari tuolta vallattaa, missä noi örkit on, että ne häviää sieltä. Me saatais noi saaret itsellemme.
tosi hyvä, jos se saatais toi saari jatkuu se tonne. Katsotaas kartalta. Sehän on pitkä saari, se jatkuu tänne asti. Me saatais tohon asti sen, jos ne... Täällä on kylä tää reunaa. Mutta jos me saatais tää puoli siitä saaresta itsellemme, niin siitä olisi omat hyvät puolet. Ensinnäkin örkkiä ei tulisi enää tohon. Noit tommosia materiaaleita ei tulisi tohon. Tohon meidän. Tähän ja sitten, että toisekseen me saatais se ehkä tuo puuta ja kiveä vielä tuot vaikka tuo puolella. Se olisi olla ihan hyvä idea. Toikin muuten tuollainen saa niemäkä tonne päin. Missä päin se niemäkä on, onko se? Se on toi. Toi varmaan se niemäkä. Vai toi on toi yhtenäinen. Se on toi, mutta se on noin kaukana, se on ton takana. Musta toi saari toi. Ton niemen takana, katsotaan suurempi. Sehän on saari. Se jatkuu tonne asti, se on kauhean iso saari, se jatkuu. Se on niin semmonen, saari. Onks se tuolta, mä katsotaan, että se on kapea. Tossa kohdin olis kapea, siitä pystyis tekee yli sillä. Tonne, tuolta tonne asti, mut sinne ei pääse kun kieltämään tot reunaa. Sieltä on tosi pitkä matka. No aika paljonhan tässä on tehty, katsotaan nyt mitä tehdään. Seuraavaksi yritetään saada toi saari itselle tuot hallintaalle. Se olisi kyllä tosi iso asia, että saadaan tää alue hallintaa tästä. Ei tässä kannata mikään tonne kauaksi lähteä, ennen kuin saa nämä alueet hallintaa. Omaa valtakuntaansa. Tää on mun valtakunta nyt. Tähän asti en tiedä, jaksanko mä tuot vielä tehdä ympäri. Tänne keskittää ne kivet johonkin muualle, tuon saaren valtaamiseen. Tästä mä saisin tämmösen niemen, mutta tosta mä saan koko saare. Mä saan ne pesät tommoseksi, että ne tuhoutuu tolleen. Ettei niitä tule enää niitä örkkiä, niitten pesät niinku ei enää tuota munia. Niin tässäkin varmaan olis muuten, mutta ei niitä oo kuin pesät jäljee. Pesät, jossa ei oo mitään. Aina on ajatus, että jos kuitenkin olisi. Olisi joku palisade, että se laittaa ympärille, niin ehkä ne sitten ei sikään tiedä, auttaako se. Ne ei pääse munimaan tohon, kun ei ne pääse tänne sisään. Jos ne pitää tulla munimaan, rokotiilikin pysyy pois. Onneksi ei pahna tohon. Jos pahnaisi, pitäisi palisadeaidan ympäri rokotiilin. Tonnekin voisi tietysti tehdä ympäri. Tohon semmoinen palisadeaita ympäri, mikä se pahnaa, niin se olisi siellä rokotiili aina. Se ei pääsisi koskaan pois sieltä kävelemään. Se olisi aina jumis. Jumittaisi sen sinne. No joo, semmoista se on. Aina hyvä suunnitella. Ja sitten mä olin kyläläisiä, mä ajattelin kanssa, että jos niiden jonkun tommosen näiden pienempien kyläläisten semmosia, mitä nyt missäs niitä nyt on. Jossain niitä nyt on kuitenkin. Ei toi, mut niitä muita semmosia pikkukyliä. Miten niitä on niitä kyliä, niin rakentaisi palisadeaitan ympäri niiden kylän sen alueen ympärille, missä niiden kylä on, niin kun ne pahtaisi siihen, niin ne olisi aina, ei pääsisi juokseen siellä, kun ne olisi aitauksessa. Tai sitten tämmönen muuriaita ympärille siihen, korkea muuri, katto päälle, niin ne olisi siellä jumis. Saisi ihan rauhassa kulkea, kun siitä ohi vaikka, niin ne olisi siellä jumitteutuneena sinne. Siellä ne pällistelisi ja ihmettelisi, kun ne pääsi pois. Se vankiloit niille. Vangitsisi ne sinne. Sitten ne sen koko kylän vangitsisi. Sitten on siellä ihmeissään, mitä nyt tapahtuu. Jos siis ei tule häviä kylä siitä hyvästä, kun rakentaa ne kiviä. Joo, eiköhän lopeteta. On jo 9 minuuttia taas yli mennyt tää video. Joo. Mikä suuntaa tänään katsellaan, vaikka tonne päiten, niin Massiikka 6 kiittää seurasta videon numerolla 1798 Konan Excel 24 osa ja tämmöstä. Yhden osan vielä tässä kuvaan ja sitten ehkä kuvat pitkää aikaa. Kaikki käyn ehkä joskus katsomassa Konan Excelistä, että jotain tekemässä vähän, että peli edistyy. Ajattelin, jos rakennan tän alueen tästä ton ympäri tähän sen aidan yksin pelinä. Ilman tonne pitemmälle tykkäisin tehdä samalla kuvaa teille, kun sieltä joku peto hyökkää kimppuun. Se on niin kiva kuvaa se videolle.
No niin, Astrid Kuusa kiittää seurasta ja näkemiin. Yksi video on teidän vielä tässä tällä tänä vuonna.